-20 astetta pakkasta ja käynnistyksessä en käytä tätä rikastinta ollenkaan muuta kuin ryyppyä vain tästä 4-5 kertaa ja sitten tällä virityksellä kaasun väliin, että se pysyy kaasu vähän normaalia suurempana kuin sen ikässä ei käynti. Se on sen verran kovat nuo puristukset näköjään, että joutuu täältä 2 kädellä vetämään, että ensin hakkeenut mäntiä vähän liikkeelle, sitten repäissee reilusti, niin se lähtee siitä. Siellä on valot ja valloista se, että vanhossa kelkossa niin tuntuu menevä lamppuja silloin tällä, että kannattaa olla varalamput mukana ja ohtalamppu, jos tulee jotakin. Ja menee voltiin siellä. Ja. Täällä on sitten tämä jännitteen sääji. Jos menee valot kokonaan, niin todennäköisesti tuo jännitteen sääji menee vaihtoon. Ja täällä on uusi jännitteen sääji, jonka voi vaihtaa. Ja virtaluko on vaihtanut, sen paikka on tuossa ollut. Nostin sen ylemmäs sen takia, kun niin se edellinen hankas tähän johot, tähän runkkoon ja teki oikosulu. Nyt on tämä rungo yläpuolella väljästi ja tänne pääsee hyvin käsiksi. Helppo huoltaa. Ja sitten tämä kaasuttajan kurkku sanoo, että näitä menee paljon ja yhden tässä uuden mokausin silloin, että kiristin liikkaa. Nämä hirviä letkua, semmoista notkia, niin näissä kannattaa varoa, että ei kiristä liikkaa näitä ruuvoja. Se näkyy toimiva, kun se kiristää vaan hyvin kohtuudella, ettei nämä mene ollenkaan littuun nämä kumit täällä. Tässä on ilmaruuvi, sen säätö on se 1,5 poista kierrosta ja tyhjäkäyntiruuvi on tässä. No, täällä on sitten muutama varaosa, jotka on toimintakuntoisia. Joku ratas on tuossa. Siinä on entinen jarrumekaanisti Nestelä, johon en ollut tyytyväinen vaihoisen mekaanista. Jarruhihina on, mitä voi itsekin liimata kiinni tuonne. Ja sitten täällä kun saisi näkyviin